Suomen olisi rakennettava uusi Saimaan kanava, ja se onnistuisi varsin hyvin Kymijoesta. Ja tämä mahdollistaisi sen, että Saimaalle pääsisi hiukan isommatkin alukset. Ja sitten päästäisiin tästä kiviriipasta, että meidän pitää maksaa omasta maasta, entisestä maastamme entiselle vihollismaalle vuokraa tästä Saimaan kanavan alueesta, joka ryöstettiin Suomelta Stalinin toimesta vuonna 1944. Ja Suomi siis maksaa omasta alueestaan vuokraa. Ja tämä saisi jäädä oman pahuutensa haltuun. Nämä vuokrat ovat korkeita ja sitten siinä on suomalaisille kaikennäköisiä ylimääräisiä velvollisuuksia. Muun muassa kanavan varren tiet kuuluu pitää suomalaisten kunnossa ja kaikennäköistä juttua, että me avustamme tässä niin kuin naapurimaata. Että nämä ovat niitä lisäsotakorvauksia, joita Suomi ilmeisesti kai haluaa maksaa, mutta uusi kanava toisi tähän parannuksen. Siitä pitäisi kaivaa noin 20, vähän runsas 20 kilometriä maata pois, niin sen jälkeen Kymijoen vesistö ja Saimaan vesistö olisi yhtä, ja siihen sitten mahtuisi pikkasen isompikin paatti. Että mä nykyiset kanavapaatit ovat aivan liian pieniä ja niille ei kannata valtamerelle lähteä ja ne joudutaan uudelleen lastaamaan jossain satamassa myöhemmin vähän isompiin laivoihin tämä lasti. Että tässä olisi hyvä investointikohde ja sitten se toisi töitä suomalaisille. Ja nämä rahat jäisivät Suomeen, ei tarvitsisi maksaa ulkomaille näitä kanavan vuokria.